Koskisanti on minulle velkaa yksi kopea lampi. Sitä senkin, Rosmo, sinä taisit hävetä tuollaista käytöstä. En todellakaan ole käyttänyt millään mollillakaan sinua vastaan. Käytätkö sinä huumausaineita? Missä? Minun vessassani. En. Yksin. Kun olet paskalla, olen huomannut, että sieltä kantautuu joku erittäin erikoinen haju ja ääni. Sinä olet tainnut nähdä niitä illusionaatioita. Tai mitä niitä kutsutaankaan, minä en todellakaan tiedä. Tarkoitatko sinä niitä illusionaatioita? Kyllä, ne ovat todella mukavia, ainakin silloin kun olet... Tiedä mistä mojen johtuu, mutta... Olisiko sinulla tarjota minulle viivat? Mitkä viivat? Etkö sinä moisesta ole kuullut? Minä olen vain kuullut siitä, että miten sinun laisesi kapinalliset pienet pojat ovat tavelleet katuja pitkin ilman alushousuja. Olen vain käynyt avaruudessa katselemassako? En tiesi. Vain kuuntelemassa sinun paskapuheita. Minä en mitään paskoja puhu avaruudessa. Muulloisista saisit linnaan joutua, kun yrität minua hakkeroida. Siili on erittäin kaunis eläin, jota voisimme katsella tässä loppupäivänä. No, voisimme sinulle tarjota yksi siili. Minun mielestäni siilillä on liian pitkä piikki. Minä en haluaisi koskea niihin, koska saattaisin joutua jopa terätä esineen kohteeksi.